Terve! Nyt kokeillaan pilkkimökki Kömmänän lämmitintä. Minä olin tämän lämmityshökötyksen unohtanut ihan kokonaan jo melkein. Ja kommenteissa sitten tuli kysymys, että no mitenkä se kävi, että toimiiko tämä. Eihän minä tiedä. Nyt sitä on muutettu vähän sen. Tämähän oli jemmattuna tuonne lumihankeen ja sinne oli vettä. No vettähän se oli tämä täytetty tietenkin silloin jo alun perin. No se vesi oli jäätynnä tiellä ja tuosta kohti oli halennut. No se on tällä hetkellä tinaattu tinalla ihan ronskisti. Ja tuosta kurvoama mutka, niin siinäkin taisi olla halakeuma. Ja no tällä piässä ei pitänyt olla halakeuma. Ei kun perkele, tuossa on halakeuma. Näkyisiköhän se joskin mitään. Tuolla. Siinä se on. Halakeema vieläkin. Se on jääpullistanna sen. No, siitähän tuli semmoinen ajatus, että tehdään nyt vihdoinkin ne muutokset tähän, mitä etellyttää, että se vesi lähtisi kiertämään. Kun tästä liekillä kuumennettaan, niin takaisku, kun se kiehahtaa, niin se saapii semmoisen painesytkäyksen, niin sitä, että se vesi ei kierrä tänne päin, vaan se lähtee tänne ylämäkkeen päin. Ja tuota putkea pitkin se mennöö tuonne ja laskoo tänne ja siitä se mennöö tuosta keskilinjoa tuonne päähän ja tulloo tänne. Ja tästä se mennöö sitten takaisin ja tänne säiliöön lörpöttelee. Aikaisemminhan se teki semmoisen tempun, että se joutui sen vesipalloomaan tieltä kun se tuli, niin takaisin ylös ja se palluupuoli oli tässä ylläällä. Tuossa välissä, niin minä sen muutin nyt, että nyt se palloo tältä allalta. Niin tällä hetkellähän tämä nyt on paljon järkevämpi tämä toiminta tässä, eli se vesi nousee ylös ja sen jälkeen se koko aika laskoo alaspäin ja pallaa säiliöön. Kun aikaisemmin se joutui nousemaan tieltä takaisin ylös, niin nyt se kierrittää semmoisella huminalla se siinä se lämmitysneste, että se kierrittää ihan hulluna. Joo. Tuohon minä valmistelin tätä kokeilua varten tuommoisen räppänän. Pistetäänpäs laite sinne paikalle. Eli tässä on se idea, että tuo kiekura kun on ulkona ja lämpöpatteri on teillä sisällä, niin silloin sisälle tulloo lämmintä ja lämmön lähteen savut jääpi ulos. Olisi mulla tähän se petrolilämmitin niin ollut, vaan sehän antaa ne kaikki savuunsa. No ei sitä hirveästi savua tule, mutta kuitenkin ne palokaasut jääpi kaikki sisälle. Se oli tässä se jutun juoni, että saadaan savut pysymään tuon kierukan jälkeen pihalla ja lämpömännökin sisällä. Keskuslämmityssysteemi. Vähän niin kuin. Nyt pistetään vain valametin vähän käytettyä jäähytysnestettä tuo säiliö ja järjestelmä täytteen. Ja tässä tullaan sitten tämä ensimmäinen idea tässä oli se, että savut jäti pihalle tästä lämmityksestä. Ja toinen tärkeä idea oli se, että voidaan lämmittää kotimaisella energialla. Eli pistetään tämmönen poroomalla tehty rakettikeitin jätkän kyntteli tuohon alle. Ja siitä tullaan monta tuntia liekkiä. Ei mä ne kaapasta ostettuja polttoaineita, kun se voi ottaa tuolta metästä itse. Siinä on ne kaksi tärkeintä. Evullinen aine ja savut jäävi pihalle. Ei siinä isompia vuotoja näy. Tuonni oli jääpullistanut pyöreäksi.
Tämä minua epäilytti eniten. On se vähän märän näköinen tuolta. Tuohon piti sorvaamalla tehdä helmi tuohon liittimeen ja porata 13 milliseksi tuo puserusliitin, kun se oli tuo putkikivissi, joten jää pullistanna vähän paksummaksi sitä. Se ehkä pikkusen vuotaa, mutta kyllä se tämän testin tässä menee. Siellä on nyt lientä pakkasnestettä. Nyt vain panna kyntteliin tulet. Kunhan tohotin lämpiä, niin saa tulennukset laitettu. Vähän huonosti pallaa tuo tohottinen liekki, kun minä panin tähän tuota valopetroolia, kun bensa oli lopussa. Se pitäisi olla kunnon bensoa, mitä tähän tohoon laitetaan. Sitä savua ainakin tulee. Siinä on 2,5 astetta on nyt lämpöä siellä kömmänässä. Sehän vain taittaa palloa. Tuota ei tarvita ennen. Tuommoisella lieskalla sen pitäisi pilikkipömpeli lämmitä. Tää vähän koroketta ehtiä tuohon. Muutama lankunpätkä tuonne alle, että se ei jää noin kaavas. No nyt se on korotettu oikealla lailla palaamaan. Tämähän on vielä vähän tämmönen rototyyppi aste, niin tuohon olisi hyvä olla joku tuulisuoja ja tietysti siinä olisi hyvä olla jonkunlainen järkevä alusta ja semmonen niin, että tämä ei palaa tämä pömpeli, mutta tämä on nyt vain testihommelia tässä. Tuoltakin näköjään vuottaa tuo. Ai ai, kuumaa. Pannaanpas ovi kiinni tänne ja kohta tullaan kahtomaan, minkälainen lämpötila siellä on. Minä koitan kahtoa, jos minä löydän jonkun pahvin tuohon, että saadaan vähän pienemmälle tuota aukkoa tuossa. Ainakin tuo kierukka ottaa hyvästi liekkiä. Että jos ei nyt jos tuo ei toimi, niin sen jälkeen työ, että tuosta laitteesta ennen kuule. Siinä on pari kirveen terreä nyt tuulisuojana ja laavan pätkiä on tullut tuossa räppänän tukkeena, että ei haehtu se lämmin ilma heti siitä poikki. Kyllä se vuottaa tuo minun hienostunut kotitekoinen helmi tuolla. Tuommoinen jympsähtely kuuluu, kun se aina kiehahtaa se vesi sillä piraalissa ja se ampuu sen kerralla läpi tästä. Ja loiske kuuluu teiltä patterista, niin kyllä se kiertää siinä ihan hyvästi.
Ja kyllä tämä niin kuuma on, että kärsii koskettoon, mutta ei siinä kovin pitkään pysty kättä pitämään. Olisi pitänyt ottaa ihan pyssyn lämpömittari mukaan. Tuo alempi putki, niin se on selvästi lämmin, mutta ei ennen ole tämmöinen kuuma niin kuin tämä ylempi, niin se on. On silloin ottanut tämä ritillä sen lämmön siitä poikkeen. Ja kuuma vesi tullut sisälle ja tai jäähdytysneste ja jäähtynyt menee takaisin tuonne kyntteliin. No ei sitä tästä liian mitenkään. Näkisikö tieltä, jos ujuttaisi? No nyt se koahtuu tämä mun tuulisuoja. Tämä ei ole kovin kauan ollut tässä vielä lämpiämässä, niin alkaa olla 8 astetta lämmintä. Eli tämä on nyt huomattavasti paljon tehokkaampi, mitä tuo aurinkolämmiti oli. Tosin nythän on kyllä nollakeli kyllä, mutta siitä huolimatta. No niin, onhan teillä kyllä nyt eristetilannekin parempi silloin, kun aurinkolämmittimen testissä. Ehkä sitä pitää tätäkin laitetta vielä jatkotestailla tässä kevään mittaan. On tällä kyllä uskoisin, että pärjää pakkasellakin tämmöisellä hömpöttimellä. Aarekammioni on tullut uusia puukkoja. Tuommoinen superpitkällä kahvalla on, että sopi kaksin käsin lyödä selkään tuon. En tiedä, mikä lii se muu itäjä siinä. Siinä on KJ Morasveden. Kaikki on jätepisteen laarista kerättyjä vakaisia keräilypuukkoja. Ja tässä ei ole vielä edes kaikki tämä talaviset ja syksyset ja silleen. Tuolla on jämäkkä valuraatainen sähkörasi ja alumiininen pienempi rasi. Mitäs muita hienoja aarteita, mitä on aarekammiossa. Klassikko ateerimia on tuolla ja paistinpannuja. Ja nuo pullot, ne löytyi kun tuossa, tai ei löytynä, vaan ne oli tuolla, kun purettiin yhtä talloa. Niin minä sain kerätä kaikki vanhat pullot sieltä talteen. Siellä on sinalkoa veettynä. Ravistettavat. No mitenkä sen nähdään tuo kirjoitus? Liikkoo valoja. No tämä kännykän valo, kun se häirittää, kun ei näe tuota tekstiä. Tässä on kaikkia aarteita esitellä teille nyt kerralla. Minulla oli semmoinen idea tässä, että tähän olisi tehnyt pellistä semmoisen tötterön, missä on niin kuin savupiippu. Ja tämä piraali olisi siellä sisällä ja siinä olisi sitten alusta sille pölökylle, niin se ei silloin tämä loemu polttaisi tätä pömpeliä siinä, jos se sattuu jäämään vähän valvomata joskus. Minkälainen lämpötila tiellä on. Kyllähän tiellä lämpimälle haiskahtaa. Nyt on 50 minuuttia lämmitelty ja kohta alkaa olla 20 astetta jo melkein tässä.
pakko katsoa uskoa, että se toimii tämä hömpötin. Pitää ehkä tämä testi lopettua, kun alkaa nuo aluslankut palloa tuolla.